Elikkäs tässä nyt testissä Tallinnasta ostetut chicken snacksit. Tämmöset Snacks and Drive. Myös siellä ihan snackseja. Sitten on gourmet snackseja. Ja sitten on Snack and Drive snackseja. Joo. Oi. Vähän sanon. En mä testaa näitä, mutta olen maistanut näitä jotenka. Nämä ovat todella hyviä, hyvin maustettu. Joo. Nää sisältää naudan sydäntä, mutta ei se haittaa. Se on ihan hyvä. Tai no en tiedä miltä maistuu, mutta kuitenkin ne on niin hyviä. Tuli vähän yllätyksenä, mutta kannattaa ostaa. Näitä löytää sieltä Tallinnan siitä Rimistä. Joo. Heippa.